Oppitunti 1. Taiteellinen terapia. Se kuulostaa upealta. Oletko käynyt maalauskursseilla viime aikoina? Kyllä, minulla on. Minusta maalaus on uskomattoman terapeuttista. Voin kuvitella. Se on loistava tapa ilmaista tunteita ja lievittää stressiä. Täysin. Jokainen siveltimen veto tuntuu jännityksen vapautumiselta. Olen aina halunnut kokeilla maalausta, tuntuu niin rentouttavalta. Kannattaa ehdottomasti kokeilla. On vapauttavaa luoda jotain tyhjästä. Haluaisin joskus liittyä kanssasi kurssille. Se olisi upeaa. Voisimme innostaa toisiamme tutkimaan luovuuttamme. Olen innoissani ajatuksesta sukeltaa taiteeseen yhdessä. Oppitunti 2. Häiriöiden hallinta. Keskeytykset ja häiriötekijät työn aikana voivat olla varsin haastavia. Olen täysin samaa mieltä. Yritän rajoittaa sosiaalisen median käyttöä pysyäkseni keskittyneenä. Se on fiksu strategia. Sosiaalinen media voi helposti vetää sinut pois tehtävistä. Täsmälleen. Mielestäni tiettyjen aikalohkojen asettaminen ilmoitusten tarkistamiseen auttaa. Minun pitäisi kokeilla sitä. Suunnitelma voi todella parantaa tuottavuutta. Ehdottomasti. Sen avulla voit keskittyä olennaiseen. Jaetaan vinkkejä häiriötekijöiden vähentämiseen tehokkaasti. Hieno idea. Yhdessä voimme luoda tuottavamman ympäristön. Odotan innolla näiden strategioiden toteuttamista. Oppitunti 3. Seuraavan matkan suunnittelu. Onko sinulla vinkkejä valmistautumiseen seuraavaa matkaamme varten? Ehdottomasti. Ensimmäinen asia on päättää sijainnista. Tuossa on järkeä. Kohteen valitseminen luo alustan kaikelle muulle. Kyllä, ja kun se on selvitetty, voimme suunnitella toimintaa. Rakastan sitä, että jokaisella paikalla on omat ainutlaatuiset seikkailunsa tarjottavanaan. Täysin. On jännittävää tutustua uusiin kulttuureihin ja kokemuksiin. Mietitään myös parasta aikaa vierailla sään ja tapahtumien perusteella. Hyvää pohdintaa. Se voi todella parantaa yleistä kokemustamme. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan tätä matkaa yhdessä. Oppitunti 4. Muutoksen puolustaminen. Meidän on pakotettava viranomaisia ryhtymään tarvittaviin toimiin viimeaikaisten ongelmien suhteen. Kyllä, toivotaan positiivista muutosta, se on yhteiskunnan kannalta ratkaisevaa. Täysin. Edunvalvonta voi johtaa merkittäviin parannuksiin elämässämme. Uskon, että kun ihmiset kokoontuvat yhteen, he voivat luoda voimakkaan vaikutuksen. Kyllä, on innostavaa nähdä yhteisöjen yhdistyvän yhteisen asian puolesta. Pysytään ajan tasalla tulevista aloitteista, joita voimme tukea. Hieno idea. Paikallisiin toimiin osallistuminen voi vahvistaa ääntämme. Yhdessä voimme auttaa saamaan aikaan muutoksia, joita haluamme nähdä. Odotan innolla, että saan olla osa tätä positiivista liikettä. Oppitunti 5. Haasteiden kohtaaminen. Ennen kuin menet tiettyihin paikkoihin, on tärkeää ymmärtää säännöt.
Mielenkiintoista. Kohtasitko sen kanssa haasteita matkoillasi? Kyllä, joillakin alueilla en ollut tietoinen erityisistä tärkeistä tavoista. Se voi olla hankalaa. Paikallisen etiketin tunteminen on välttämätöntä sujuvan vuorovaikutuksen kannalta. Täysin. Opin kovalla tavalla, että jotkut käytökset voidaan nähdä epäkunnioittavana. Voin kuvitella. On aina parempi tutkia etukäteen. Kyllä, se auttaa meitä välttämään väärinkäsityksiä ja nauttimaan kokemuksistamme. Valmistaudutaan hyvin seuraavaan seikkailuun. Olen kaiken sen puolesta. Valmistautuminen on avain onnistuneeseen matkustamiseen. Oppitunti 6. Ruokailukokemus. Hei! Oletko aiemmin syönyt tässä hotellin ravintolassa? Ei, tämä on ensimmäinen kerta täällä. Onko heillä hyviä arvosteluja? Kyllä, olen kuullut hienoja asioita heidän ruokalistastaan ja palvelustaan. Se on rohkaisevaa. Olen innoissani kokeilla jotain uutta. Uskon, että tulet rakastamaan heidän erikoisuuksiaan. Makujen pitäisi olla uskomattomia. Kuulostaa täydelliseltä. Olen aina valmis kulinaarisiin seikkailuihin. Katsotaan ruokalista ja katsotaan mikä pistää silmään. Kyllä, en malta odottaa nähdäkseni mitä herkullisia vaihtoehtoja he tarjoavat. Olen innoissani voidessani nauttia mahtavasta ateriasta yhdessä. Oppitunti 7. Askeleita. Ota se askel kerrallaan, pääset sinne. Pelkään kuitenkin, etten pysy perässä kaikesta. On täysin luonnollista tuntea itsensä ylikuormitukseksi, mutta sen hajottaminen auttaa. Tuossa on järkeä. Keskittyminen yhteen tehtävään kerrallaan voi vähentää painetta. Täsmälleen. Edistystä tapahtuu pikkuhiljaa, ja se on täysin ok. Kyllä, minun täytyy vain muistuttaa itseäni, että olen kärsivällinen prosessin kanssa. Voit hyvin. Muista, että se on matka, ei kilpailu. Kiitos. Arvostan rohkaisuasi, se todella auttaa. Tuetaan toisiamme tällä matkalla. Oppitunti 8. Kierrätysideoita. On niin monia asioita, joita voi kierrättää ja käyttää uudelleen, se on hienoa. En malta odottaa, mitä luovia ideoita voimme yhdessä keksiä. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka vanhat esineet voivat saada uuden elämän pienellä mielikuvituksella. Rakastan ajatusta muuttaa jotain ei-toivottua joksikin kauniiksi. Täysin. Se ei ole vain ympäristöystävällinen, vaan myös hauska projekti. Aivoriihimme joitain projekteja, joita voimme toteuttaa tänä viikonloppuna. Se kuulostaa jännittävältä. Olen varma, että löydämme ainutlaatuisia ideoita. Kyllä, odotan innolla pääseväni luovaksi ja taitavaksi. Yhdessä voimme tehdä jotain todella erikoista. Oppitunti 9. Varaukset etukäteen. On suositeltavaa tehdä varaus vähintään 24 tuntia etukäteen varmistaaksesi paikkasi. Tuo on hyvä vinkki. Arvostan aina sitä, että tiedän milloin suunnitella etukäteen. Kyllä, se auttaa välttämään viime hetken stressiä ja varmistaa, että emme jää paitsi. Olen samaa mieltä. Ennakkosuunnittelu voi todella parantaa matkakokemustamme. Lisäksi se antaa meille usein parempia vaihtoehtoja ja hintoja.
Täsmälleen. Pidän siitä, että kaikki on selvitetty ennen kuin lähdemme. Tehdään tarkistuslista varmistaaksemme, ettemme unohda varauksia. Hieno idea. Se auttaa meitä pysymään järjestyksessä ja valmiina. Odotan innolla tulevaa matkaamme. Oppitunti 10. Meikki ja tyyli. Huomasin, että käytät meikkiä tänään tavallisten verkkahousujen sijaan. Näytät upealta. Kiitos. Päätin tänään panostaa ulkonäkööni, vaikka se olisikin vain asioiden takia. Se todella näkyy. Sinulla on aina tapa saada yksinkertaisimmat asut näyttämään tyylikkäiltä. Arvostan sitä. Uskon, että pieni meikki voi lisätä itseluottamustani. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka paljon se voi muuttaa tunteemme. Kyllä, olen seurannut Didriksonin uraa ja hänen kiistanalaisia näkemyksiään kauneusstandardeista. Se on mielenkiintoista. On tärkeää keskustella siitä, miten yhteiskunnalliset odotukset vaikuttavat meihin. Ehdottomasti. Kyse on tasapainon löytämisestä itseilmaisun ja mukavuuden välillä. Ihailen näkökulmaasi, kyse on siitä, mikä saa sinut tuntemaan olosi hyväksi. Oppitunti 11. Pelin jännitys. Haluan todella kokeilla uutta ajopeliä ja seikkailupeliä. Se kuulostaa jännittävältä. Olen kuullut hyviä asioita molemmista peleistä. Kyllä, grafiikat näyttävät upealta, ja pidän siitä, kuinka mukaansa tempaava peli on. Olen samaa mieltä. Kilpapelit ovat aina jännittäviä, varsinkin kun voit kilpailla ystävien kanssa. Ja seikkailupeleissä on usein niin rikkaita tarinoita ja kauniita ympäristöjä. Täsmälleen. Se on kuin astuisi täysin uuteen maailmaan. Suunnitellaan pian peliilta kokeillaksemme niitä yhdessä. Se on upea idea. En malta odottaa nähdäkseni, kuka voittaa ajopelin. Siitä tulee huikeaa. Varmistetaan myös välipaloja. Oppitunti 12. Keskeytysten hallinta. Keskeytykset ja häiriötekijät työn aikana voivat todella suistaa tuottavuuden. Ymmärrän täysin. Yritän rajoittaa sosiaalisen median käyttöä pysyäkseni keskittyneenä. Se on fiksu strategia. Sosiaalinen media voi olla sellainen ajanvietto. Kyllä, on tärkeää luoda ympäristö, joka minimoi häiriötekijät. Huomaan, että tiettyjen kellonaikojen asettaminen ilmoitusten tarkistamiseen auttaa paljon. Täysin. Tarkoituksenmukaisuus ajan kanssa tekee suuren eron. Jaetaan lisää vinkkejä siitä, kuinka pysyä keskittyneenä maailmassa, joka on täynnä häiriötekijöitä. Hieno idea. Yhdessä voimme löytää tehokkaita strategioita tuottavuuden parantamiseksi. Olen innoissani voidessani parantaa työtottumuksiamme yhdessä. Oppitunti 13. Matkan suunnittelu. Onko sinulla vinkkejä valmistautumiseen seuraavaa matkaamme varten? Ehdottomasti. Ensimmäinen askel on päättää paikka, jossa haluamme vierailla. Se kuulostaa mahtavalta lähtökohtalta. Kohteen valitseminen antaa sävyn kaikelle muulle. Kyllä, kun se on selvitetty, voimme alkaa suunnittelemaan toimintaa ja majoitusta. Rakastan sitä, että jokainen paikka tarjoaa omat ainutlaatuiset kokemuksensa ja seikkailunsa. Täysin.
On jännittävää tutustua uusiin kulttuureihin ja tavata uusia ihmisiä. Mietitään myös parasta aikaa vierailla sään ja paikallisten tapahtumien perusteella. Hyvää pohdintaa. Se voi todella parantaa yleistä kokemustamme. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan tätä matkaa yhdessä. Oppitunti 14. Muutoksen puolustaminen. Meidän on pakotettava viranomaisia ryhtymään tarvittaviin toimiin viimeaikaisten ongelmien suhteen. Kyllä, toivotaan positiivista muutosta, se on yhteiskunnan kannalta ratkaisevaa. Täysin. Edunvalvonta voi johtaa merkittäviin parannuksiin elämässämme. Uskon, että kun ihmiset kokoontuvat yhteen, he voivat luoda voimakkaan vaikutuksen. Kyllä, on innostavaa nähdä yhteisöjen yhdistyvän yhteisen asian puolesta. Pysytään ajan tasalla tulevista aloitteista, joita voimme tukea. Se on hieno idea. Paikallisiin toimiin osallistuminen voi vahvistaa ääntämme. Yhdessä voimme auttaa saamaan aikaan muutoksia, joita haluamme nähdä. Odotan innolla, että saan olla osa tätä positiivista liikettä. Oppitunti 15. Vierailuihin valmistautuminen. Ennen kuin menet tiettyihin paikkoihin, on tärkeää ymmärtää säännöt. Mielenkiintoista. Kohtasitko sen kanssa haasteita matkoillasi? Kyllä, joillakin alueilla en ollut tietoinen erityisistä tärkeistä tavoista. Se voi olla hankalaa. Paikallisen etiketin tunteminen on välttämätöntä sujuvan vuorovaikutuksen kannalta. Täysin. Opin kovalla tavalla, että jotkut käytökset voidaan nähdä epäkunnioittavana. Voin kuvitella. On aina parempi tutkia etukäteen. Kyllä, se auttaa meitä välttämään väärinkäsityksiä ja nauttimaan kokemuksistamme. Valmistaudutaan hyvin seuraavaan seikkailuun. Olen kaiken sen puolesta. Valmistautuminen on avain onnistuneeseen matkustamiseen. Oppitunti 16. Urheilijoiden tukeminen. Vastaus koettuun tarpeeseen auttaa urheilijoita harjoittelemaan ja kilpailemaan kansainvälisessä urheilussa on ollut varsin merkittävää vuosien ajan. Kyllä, on tärkeää tarjota urheilijoille resurssit, joita he tarvitsevat menestyäkseen maailmannäyttämöllä, mukaan lukien harjoitustilat ja valmennus. Täysin. Tämä tuki ei vain lisää heidän suorituskykyään, vaan myös edistää heidän yleistä hyvinvointiaan ja kehitystään yksilöinä. Uskon, että urheiluohjelmiin sijoittaminen voi lisätä yhteisöllisyyden ja ylpeyden tunnetta, varsinkin kun paikalliset urheilijat kilpailevat kansainvälisesti. Täsmälleen. Kun yhteisöt kokoontuvat urheilijoidensa taakse, se luo inspiroivan ilmapiirin, joka motivoi kaikkia mukana olevia. Kyllä, ja se rohkaisee nuoria urheilemaan tietäen, että heillä on yhteisönsä tuki ja resurssit käytettävissään. Mielestäni on tärkeää tunnustaa näiden urheilijoiden omistautuminen harjoitteluunsa ja uhrata usein muita elämänsä puolia. Ehdottomasti. Heidän sitoutumisensa ja pitkäjänteisyytensä ansaitsevat tunnustusta ja ihailua, sillä he edustavat urheilullisuuden henkeä. Olen innoissani nähdessäni, kuinka jatkuva tuki ja panostaminen urheiluun voi johtaa vielä suurempiin saavutuksiin tulevaisuudessa. Oppitunti 17. Ostoksen ainesosat. Kun olemme torilla, varmistan, että ostan kurkkuja salaatiksi ja joitain näistä mausteista, kuten valkosipulia, persiljaa, inkivääriä ja vihreää sipulia. Kuulostaa herkulliselta yhdistelmältä. Tuoreet ainesosat voivat todella kohottaa ruokaa ja lisätä niin paljon makua.
Täsmälleen. Uskon, että tuoreiden vihannesten ja yrttien käyttäminen voi tehdä yksinkertaisesta salaatista gourmettyylisen ja tyydyttävän. Kyllä, ja nuo mausteet tuovat keittiöön upean aromin ja parantavat aterian yleistä makua. En voisi olla enempää samaa mieltä. Tuoreista raaka-aineista valmistaminen ei ole vain maukasta, vaan myös terveellisempi valinta ateriamme. Täysin. Rakastan, kuinka eloisa ja värikäs salaatti voi olla, kun kaikki tuoreet vihannekset ja yrtit on sekoitettu keskenään. Mielestäni meidän pitäisi myös harkita proteiinin lisäämistä salaattiin, jotta se olisi täyteläisempi. Ehkä grillattu kana tai kikherneet toimisivat hyvin. Se on hieno idea. Proteiinin lisääminen parantaa varmasti ravintoarvoa ja tekee siitä täydellisen aterian. Olen innoissani voidessani valmistaa tämän salaatin yhdessä. Kuulostaa siltä, että se on ihastuttava ruokalaji jaettavaksi. Oppitunti 18. Kuntotavoitteet. On hienoa löytää rutiini, joka helpottaa kuntotavoitteidesi saavuttamista. Johdonmukaisuus on ehdottomasti tärkeintä. Täysin. Onko sinulla ehdotuksia, kuinka voisin sisällyttää harjoituksiini enemmän vaihtelua? Kyllä, suosittelen kokeilemaan erilaisia harjoituksia, kuten voimaharjoituksia, kardio- ja joustavuusharjoituksia, jotta asiat pysyvät mielenkiintoisina. Tuo kuulostaa fiksulta lähestymistavalta. Rutiinien sekoittaminen voi estää ikävystymistä ja auttaa työskentelemään tehokkaasti eri lihasryhmissä. Täsmälleen. Voit myös harkita liittymistä ryhmätunneille tai kokeilla uusia urheilulajeja. Se voi tehdä harjoittelusta nautinnollisempaa. Rakastan sitä ideaa. Sosiaalinen puoli voi todella motivoida minua pysymään sitoutuneina ja työntämään itseäni eteenpäin. Kyllä. Lisäksi on aina hauskaa oppia uusia taitoja ja haastaa itseään eri tavoin. Olen innoissani tutkiessani näitä vaihtoehtoja ja löytääkseni, mikä sopii minulle parhaiten saavuttaessani kuntotavoitteeni. En malta odottaa kuulevani edistymisestäsi. Pidetään toisistamme vastuullisia ja jaetaan kokemuksia matkan varrella. Oppitunti 19. Säähavainnot. Pilviset päivät voivat joskus tuoda synkän tunnelman. Jos ei ole aurinkoisia päiviä, ihmiset ovat usein hyvin masentuneita. Kyllä, on mielenkiintoista, kuinka sää voi vaikuttaa tunteisiimme ja yleiseen mielenterveyteemme. Raskas ilma voi saada kaiken tuntumaan raskaammalta. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää löytää tapoja kohottaa mielialaamme näinä synkkinä päivinä, ehkä sisätiloissa nautittavien toimintojen kautta. Täysin. Harrastukset tai ajan viettäminen rakkaiden kanssa voi lievittää synkän sään vaikutuksia. Uskon, että ulkoilu raittiiseen ilmaan, jopa pilvisinä päivinä, voi vaikuttaa myös mielialaamme. Kyllä. Luonnolla on tapa maadoittaa meitä, ja joskus vain lyhyt kävelymatka voi olla virkistävää. Uskon, että lämpimällä valaistuksella täytetty kodikas tila voi myös vaikuttaa valtavasti positiivisen ilmapiirin luomiseen sisätiloihin. Ehdottomasti. Pieni luovuus ympäristössämme voi auttaa torjumaan vuoden aikojen muutosten vaikutuksia tunteisiimme. Olen iloinen, että keskustelemme tästä. On tärkeää olla tietoinen siitä, miten sää vaikuttaa meihin, ja ryhtyä ennakoiviin toimiin pysyäksemme positiivisena. Oppitunti 20. Juhlavärit. Punainen ja vihreä ovat perinteisiä jouluvärejä, jotka ilmentävät aidosti juhlatunnelmaa lomakauden aikana. Täysin. Ne ovat niin eloisia ja iloisia, tuoden välittömästi lämmön ja ilon tunteen mihin tahansa juhlaan. Rakastan sitä, että nämä värit ovat kaikkialla joulun aikana,
koristeista ruokaan ja jopa lahjojen käärepaperissa. Kyllä, se todella luo maagisen tunnelman, varsinkin kun siihen yhdistetään tuikkivat valot ja juhlava musiikki. Muistan lapsena, kuinka innostuin nähdessäni koristeiden nousevan, se tuntui signaalilta, että joulu oli lähellä. Sama täällä. Nuo lapsuuden muistot odottamisesta ja ilosta tekevät kaudesta vieläkin erikoisemman. Minusta on hienoa, kuinka näitä perinteitä jatketaan edelleen, pitäen joulun hengen elossa uusille sukupolville. Ehdottomasti. Kyse on pysyvien muistojen luomisesta ja perheen ja ystävien kanssa vietetystä ajasta loman aikana. Olen innoissani voidessani sukeltaa juhlatunnelmaan tänä vuonna ja saada uusia muistoja täynnä naurua ja rakkautta. Oppitunti 20. Kestävät käytännöt. On hyvä varata etukäteen, varsinkin kesäsesonkiaikana, jolloin matkustuskysyntä nousee pilviin. Täysin. Suunnittelemalla etukäteen voit säästää paljon stressiä ja mahdollisesti saada paremmat hinnat majoitus- ja lentoihin. Kyllä, ja se antaa meille myös enemmän vaihtoehtoja, joista valita, mikä varmistaa, että löydämme tarpeisiimme ja budjettiimme täydellisesti sopivan. Täsmälleen. On hyödyllistä, että kaikki on järjestetty etukäteen, jotta voimme keskittyä nauttimaan vapaa-ajasta huoletta. Olen täysin samaa mieltä. Matkan odotus on osa jännitystä, ja näiden yksityiskohtien käsittely tekee siitä vielä paremman. Kyllä. Lisäksi se antaa meille aikaa tutkia kohdettamme ja luoda rikastuttavamman matkakokemuksen. Olen innoissani aloittaessani seuraavan seikkailumme suunnittelun. Katsotaanpa vaihtoehtojamme pian. Ehdottomasti. Mitä nopeammin aloitamme, sitä jännittävämpi matkamme on, kun luomme yhdessä unohtumattomia muistoja. En malta odottaa. Tässä hyvin suunniteltuja matkoja ja kaikkea kivaa matkan varrella. Oppitunti 22. Sademetsien ekosysteemit. Tämä alue on runsaiden sateiden vuoksi paksun rehevän kasvillisuuden peitossa, mikä luo kauniin ja eloisan ympäristön. Täysin. Runsas sade edistää rikasta ekosysteemiä, joka tukee monipuolista kasvi- ja eläinelämää, mikä tekee siitä paratiisin luonnonystäville. Kyllä. Minusta on kiehtovaa, kuinka tämä rehevä kasvillisuus edistää ympäristön yleistä terveyttä, parantaa ilmanlaatua ja biologista monimuotoisuutta. Täsmälleen. Se on osoitus sademetsien merkityksestä ja siitä, kuinka niillä on ratkaiseva rooli ilmaston säätelyssä ja villieläinten tukemisessa. Uskon, että näiden alueiden suojelu on välttämätöntä tuleville sukupolville, jotta he voivat nauttia luonnon kauneudesta ja eduista. Ehdottomasti. On innostavaa nähdä, kuinka yhteisöt voivat kokoontua puolustamaan suojelutoimia ja kestäviä käytäntöjä. Olen innoissani voidessani tutkia tätä aluetta lisää. Suunnitellaan vaellus, jotta voimme täysin arvostaa upeita maisemia ja monipuolisia ekosysteemejä. Se kuulostaa täydelliseltä. En malta odottaa, että pääsen uppoutumaan luontoon ja todistamaan kauneutta, joka syntyy kaikesta tuosta sateesta. Kyllä. Tässä arvostamme ja suojelemme luontoamme ja nautimme sen kaikista ihmeistä. Oppitunti 23. Matkasuunnitelmat ja nähtävyydet. Se on fiksu liike. Onko sinulla jotain erityisiä nähtävyyksiä tai aktiviteetteja, joita haluat tehdä matkamme aikana? Haluan ehdottomasti tutustua paikallisiin historiallisiin kohteisiin. Paikan kulttuurin ja historian oppiminen voi olla niin rikastuttavaa.
Se kuulostaa hienolta. Olen myös kiinnostunut tutustumaan luontopolkuihin ja puistoihin, se on upea tapa kokea alueen luonnon kauneus. Kyllä, ja voimme nauttia ulkoiluaktiviteeteista, kuten patikoinnista tai pyöräilystä, mikä olisi hauska tapa pysyä aktiivisena matkoilla. Täysin. Julkisen liikenteen käyttö voi myös lisätä seikkailuamme ja auttaa meitä olemaan enemmän vuorovaikutuksessa paikallisten kanssa. Täsmälleen. Jokainen kokemus lisää syvyyttä matkatarinaamme ja luo yhdessä unohtumattomia muistoja. Mielestäni meidän pitäisi myös varata aikaa rentoutumiseen paikallisessa kahvilassa tai ravintolassa, jotta voimme todella maistella paikallista ruokaa. Se on upea idea. Paikallisen ruokakulttuurin kokeminen voi olla yksi minkä tahansa matkan kohokohdista. Olen innoissani tämän matkan suunnittelusta. Kerätään ideoita ja tutkitaan parhaat vierailuajat. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan tämän seikkailun. Oppitunti 24. Kulttuuririkkaudet. Tiedätkö, kun puhumme Britannian katedraaleista, on kiehtovaa, kuinka ne, kirjallisuutemme ja kielemme ohella, kaikki todistavat maan kulttuurisista rikkauksista. Täysin. Jokainen katedraali ei vain esittele upeaa arkkitehtuuria, vaan myös kertoo tarinoita historiasta, taiteesta ja uskosta, jotka ovat muokanneet yhteisöä vuosisatojen ajan. Kyllä, ja voit todella aistia omistautumisen ja käsityötaidon, joka käytettiin näiden upeiden rakenteiden rakentamiseen, ja niiden valmistuminen vie usein vuosikymmeniä. Olen samaa mieltä. On vaikuttavaa, kuinka nämä katedraalit ovat kestäneet ajan kokeen ja toimivat sekä palvontapaikkoina että kulttuurisina maamerkeinä. Täsmälleen. Vierailu heillä antaa meille mahdollisuuden arvostaa paitsi kauneutta, myös niiden historiallista merkitystä Britannian tarinassa. Rakastan fyysisten rakenteiden ja niiden edustamien tarinoiden välistä yhteyttä. Se saa jokaisen vierailun tuntumaan ajassa taaksepäin astumiselta. Täysin. Ja kun luemme kirjallisuutta, joka viittaa näihin katedraaleihin, se syventää ymmärrystämme kulttuurikontekstista, jossa kirjoittajat kirjoittivat. Kyllä, se on rikas kuvakudos historiasta, taiteesta ja henkisyydestä, joka kutsuu tutkimaan ja pohdiskelemaan. Mielestäni meidän pitäisi suunnitella matka tutkiaksemme joitain näistä katedraaleista. Niiden kokeminen henkilökohtaisesti olisi todella rikastuttavaa. Oppitunti 25. Rakennusrakenteet. Olen miettinyt Yhdysvaltojen lounaisosissa käytettyjä rakennusmenetelmiä, erityisesti sitä, miten ne pitävät rakenteet paikoillaan puupylväillä. Tämä on mielenkiintoinen aihe. On huomattavaa, kuinka perinteiset tekniikat, kuten nämä, ovat sopeutuneet alueen ainutlaatuiseen ilmastoon ja maastoon. Kyllä, puupylväät tarjoavat vakautta ja tukea, joita käytetään usein erilaisissa rakenteissa, kuten kodeissa ja suojissa. Täysin. On kiehtovaa nähdä, kuinka nämä menetelmät heijastavat sekä saatavilla olevaa materiaalia että siellä asuvien ihmisten kulttuurikäytäntöjä. Mielestäni on tärkeää ymmärtää, kuinka tällaiset tekniikat luovat vahvan yhteyden asukkaiden ja heidän ympäristönsä välille. Kyllä, ja se korostaa myös kestävyyden merkitystä. Paikallisten resurssien käyttö voi auttaa minimoimaan rakentamisen ympäristövaikutuksia. Olen täysin samaa mieltä. Perinteisiin rakennusmenetelmiin investoimalla voidaan säilyttää kulttuuriperintöä samalla, kun se mukautuu nykyajan tarpeisiin. Ehdottomasti. Tutkitaanpa lisää näitä käytäntöjä ja sitä, miten ne muokkaavat Lounais-Yhdysvaltojen identiteettiä. Olen innoissani. Näistä rakennusmenetelmistä lisää oppiminen voi syventää ymmärrystämme ihmisten ja heidän maansa välisestä suhteesta. Oppitunti 26. Loman jännitys.
He juoksevat alakertaan jännittyneenä. On niin ilo nähdä odotus heidän kasvoillaan, kun he tajuavat, että puumme alla on paljon lahjoja. Kyllä. Lomakauden taika on todella erikoista, ja lahjojen purkamisen jännitys tuo kaikki yhteen. Rakastan sitä, kuinka antamisen henki luo niin lämpimän ilmapiirin, mikä tekee lomista perheen ja ystävien tapaamisen aikaa. Täysin. Ne pienet hetket, jotka ovat täynnä naurua ja piristystä, tekevät kaudesta niin ikimuistoisen. Ja uskon, että ilo löytää jokaisen lahjan sisällä voi olla tarttuvaa, jolloin jokainen tuntee itsensä jälleen lapseksi. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka lomaperinteet voivat tuoda esiin sellaista onnellisuutta ja yhteenkuuluvuutta perheenjäsenten kesken. Uskon, että näiden hetkien vaaliminen on tärkeää. Ne muistuttavat meitä siitä, mikä on todella tärkeää rakkaudesta ja yhteydestä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Tallennetaan nämä iloiset hetket kameraan, jotta voimme muistella niitä lämmöllä tulevina vuosina. Se on hieno idea. Näiden juhlien dokumentointi antaa meille mahdollisuuden kokea uudelleen loman iloa ja nostalgiaa. Oppitunti 27. Ympäristöystävälliset valinnat. Ehdottomasti. Lisäksi kasvien ja ympäristön on hyvä valita kestäviä menetelmiä aina kun mahdollista. Olen täysin samaa mieltä. Ympäristöystävällisillä valinnoilla voi olla myönteinen vaikutus sekä terveyteemme että maapallon hyvinvointiin. Täsmälleen. Esimerkiksi orgaanisten lannoitteiden ja luonnollisten tuholaistorjuntamenetelmien käyttö voi auttaa ylläpitämään puutarhamme terveyttä. Kyllä, ja nämä käytännöt eivät hyödytä vain kasveja, vaan myös suojelevat hyödyllisiä hyönteisiä ja edistävät ekosysteemin biologista monimuotoisuutta. Uskon, että terveellisen ympäristön vaaliminen voi johtaa parempaan satoon ja elinvoimaisempaan puutarhaan pitkällä aikavälillä. Täysin. Kyse on tasapainon luomisesta, joka tukee sekä puutarhanhoitopyrkimyksiämme että paikallisia villieläimiä, jotka asuvat alueella. Olen innoissani voidessani toteuttaa kestävämpiä käytäntöjä omassa puutarhassani, tuntuu palkitsevalta vaikuttaa myönteisesti ympäristöömme. Se on hieno ajattelutapa. Jaetaan vinkkejä ja ideoita siitä, kuinka voimme molemmat parantaa puutarhaamme kestävästi. Haluaisin sen. Yhdessä voimme luoda kauniita tiloja, jotka eivät ole vain nautinnollisia, vaan myös hyödyllisiä ympäristölle. Oppitunti 28. Teatterin jännitys. Jatka. Näytelmä alkaa, ja tunnen jo jännityksen ilmassa, siitä tulee upea esitys. En malta odottaa. Elävän teatterin odotus on aina jännittävää, yleisön energia lisää tunnelmaa. Täysin. Siinä on jotain maagista katsomassa, kuinka lahjakkaat näyttelijät herättävät tarinan eloon silmiemme edessä. Kyllä, ja olen innoissani nähdessäni, kuinka ohjaaja on tulkinnut käsikirjoituksen. Jokainen tuotanto tarjoaa ainutlaatuisen käänteen tarinaan. Täsmälleen. On kiehtovaa nähdä, kuinka erilaiset elementit lavastussuunnittelusta valaistukseen voivat vaikuttaa kokonaiskokemukseen. Olen samaa mieltä. Rakastan uppoutua heidän luomaansa maailmaan, se on kuin astuisi toiseen todellisuuteen pariksi tunniksi. Ja älkäämme unohtako musiikkia ja äänitehosteita, niillä on niin tärkeä rooli sävyn asettamisessa ja tarinan vahvistamisessa. Täysin. Uskon, että jokainen yksityiskohta edistää teatterin taikuutta ja tekee siitä täysin mukaansa tempaavan kokemuksen. Olen innoissani voidessani jakaa tämän kokemuksen kanssasi, nautitaan joka hetkestä ja keskustellaan ajatuksistamme sen jälkeen.
Oppitunti 29. Työstressi. Hei, oletko huomannut kuinka stressaavaa työ on ollut viime aikoina? Näyttää siltä, että kaikki tuntevat painetta. Kyllä, minulla on. Työmäärä on lisääntynyt huomattavasti, ja se rasittaa meitä kaikkia. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää löytää tapoja hallita tätä stressiä hyvinvoinnin ja tuottavuuden ylläpitämiseksi. Täysin. Taukojen pitäminen ja mindfulnessin harjoittaminen voivat todella auttaa lievittämään joitain paineita. Olen täysin samaa mieltä. Jopa lyhyet kävelyt tai rentoutumistekniikat voivat vaikuttaa suuresti siihen, miten käsittelemme stressiä. Kyllä, ja meidän on tärkeää tukea toisiamme näinä kiireisinä aikoina. Pienellä rohkaisulla voi mennä pitkälle. Mielestäni meidän pitäisi suunnitella joitain tiiminrakennusaktiviteetteja auttaaksemme kaikkia rentoutumaan ja muodostamaan yhteyden uudelleen. Se on hieno idea. Positiivisen ympäristön luominen voi kohottaa moraalia ja edistää yhteistyötä. Olen innoissani nähdessäni, kuinka voimme toteuttaa nämä muutokset. Se tekee työpaikastamme paljon nautinnollisemman. Oppitunti 30. Harrastukset ja kiinnostuksen kohteet. Hei, onko sinulla harrastuksia tai kiinnostuksen kohteita, joista olet intohimoinen työn ulkopuolella? Kyllä, pidän maalaamisesta ja pianon soittamisesta. Molemmat toiminnot antavat minulle mahdollisuuden ilmaista itseäni luovasti ja rentoutua. Se kuulostaa upealta. Olen aina ihaillut ihmisiä, jotka voivat luoda taidetta, sen täytyy olla tyydyttävää nähdä ideasi toteutuvan. Se todella on. Tyhjän kankaan ottamisessa ja sen muuttamisessa merkitykselliseksi on jotain maagista. Voin kuvitella. Ja pianon soittamisen on oltava myös loistava tapa kanavoida tunteita musiikin kautta. Täysin. Rakastan sitä, kuinka musiikki voi välittää tunteita, joita sanat toisinaan eivät voi, mikä tekee siitä voimakkaan ilmaisumuodon. Haluaisin nähdä taideteoksiasi tai kuulla sinun soittavan joskus. Sen täytyy olla uskomaton kokemus. Jaan mielelläni. Suunnitellaan päivä, jolloin voi näyttää uusimmat maalaukseni ja soittaa sinulle muutaman kappaleen. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan luovaan maailmaasi ja arvostamaan kykyjäsi.